Hyvää alkanutta iltapäivää meidänkin puolesta. Olen tosiaan Juha Nieminen, vedän Digital Workforcella meidän terveydenhuollon liiketoimintaa Pohjoismaissa. Ja nyt minulla on täällä seurana Kristiina Luunilta. Kristiina, haluatko esitellä itsesi? Kristiina Syrjälä ja talouspalvelupäällikkö. Ja meillä on tosiaan aika raflaava aihe tänään, eli miten me päästään kohti vaikuttavampaa sotea. Ja, ajatus on se, että Kristiina on tänään enemmän äänessä. Mennään ihan konkreettiseen keissiin siitä, että miten niitä steppejä kohti sitä vaikuttavampaa sotea pystytään tekemään. Ja tänään puhutaan sosiaalihuollon esimerkin kautta. Mutta ennen kuin me päästään Kristiinan vauhtiin, niin ihan muutama sana meistä Digital Worksista firmana ja ehkä siitä meidän ajatuksesta, miten me nähdään se soten tuottavuus ja sen mahdollisuudet tällä hetkellä sen parantamiseen. Me ollaan 200 prosessiautomaatio-ammattilaisen koti. Fokusoidaan puhtaasti prosessiautomaatioon, AI:hin. Terveydenhuolto on meidän tärkein asiakassegmentti kokonaisuudessaan. Meillä on asiakkaana yli puolet meidän Suomen hyvinvointialueista, ja sen lisäksi me ollaan NHS:n johtava automaatiokumppani Briteissä, eli meillä on 60 NHS Trustia automaatioasiakkaana. Sen lisäksi sitten meillä on Yhdysvalloista ja muista Pohjoismaista myös terveydenhuollon asiakkaita, ja toki kova fokus myös siellä kasvaa ulkomailla. Siitä meidän terveydenhuollon fokuksesta kertoo myös se, että jos me katsotaan meidän Suomen organisaatiota, niin 20% meidän Suomen henkilöstöstä on terveydenhuollon ammattilaisia. Eli me uskotaan siihen, että sen lisäksi, että meillä täytyy olla huippuammattilaisia automaatiossa ja tekoälyssä, niin meidän pitää ihan aidosti ymmärtää sitä meidän asiakkaiden arkea ja toimintaa myös siellä yksiköissä. Jos miettii palveluita, niin jakautuu Suomen osalta 3 isoon kategoriaan. Me ollaan 10 vuotta sitten aloitettu ohjelmistorobotiikasta, tehtäväautomaatiosta. Nykyään iso osa meidän bisneksestä tulee APTI-järjestelmien arkistoinnista, aktiivisten tiedonsiirrosta. Toinen on prosessiautomaatiot, mistä tänään on esimerkki. Ja sitten 3 on AI-agentit ja AI, mikä toki meillä aika usein on osa sitä prosessiautomaatiokokonaisuutta. Eli se on yksi teknologia, mitä siellä voidaan hyödyntää. Sitten jos mennään vähän niin kuin tähän varsinaiseen aiheeseen ja katsotaan, että millaisia lukuja saadaan tuonne seinälle. Tämä on varmaan moni nähnyt meidän esityksessä. Me tehtiin viime vuonna ulkopuolisten konsulttien toimesta tuottavuusselvitys, mihin vastasi 4 hyvinvointialueen johtoa, 125 henkeä yhteensä, josta 60 oli hyvinvointialueiden johtoryhmien jäseniä. Ja sen pohjalta, mitä johtoryhmän jäsenet arvioivat potentiaaliksi, niin kun otettiin kaikkein varovaisimman hyvinvointialueen luvut, niin valtakunnallisesti puhuttaisiin 3 miljardin euron tuottavuuspotentiaalista, kun puhutaan prosessiautomaation ja AI:n mahdollisuuksista. Tämä luku on herättänyt aika paljon keskustelua ja hyvää kommentointia, kuinka realistinen tämä on. Ja jos me katsotaan sitä vähän isommassa kuvassa vielä, niin jos me katsotaan näiden 4 hyvinvointialueen keskiarvot vastauksista, niin se oli 37%, mikä itse asiassa tarkoittaisi 4,5–5 miljardin euron tuottavuuspotentiaalia. Ja faktahan on se, että siinä puhutaan potentiaalista. Ei ole realistista odottaa, että koko potentiaali saadaan realisoitua. Mutta jos me mietitään, että saataisiin realisoitua 10% tai 20% tästä potentiaalista, niin puhutaan jo miljardista eurosta, mikä jo sitten näkyy tässä meidän kokonaisuudessa valtakunnallisesti. Ja no mistä tämä niin pystyttäisiin realisoimaan, mitä tämä käytännössä voisi olla? Niin pieniä puroja ehdottomasti. Mä en halua spoilata Kristiinan puheenvuoroa, mutta tämän päivän puheenvuoronkin asetus, jos on sama malli kaikille hyvinvointialueille, niin puhutaan jo miljoonia euroja tuottavuuden parantamisesta. Meillä on keissi, missä erikoissairaanhoidossa ollaan 1 potilasryhmän osalta pystytty automatisoimaan 95% siitä manuaalityöstä, mitä se erikoissairaan pitkäaikaisseurantaan niin tarvitaan. Jos me saadaan se rullattua hyvinvointialueille eri erikoisaloille, niin puhutaan 10 miljoonien potentiaalista tai tuottavuudesta pelkästään yhdestä niin kuin prosessista. Eli näiden pienten purojen kautta niin me uskotaan, että se miljardi on mahdollinen jollain aikavälillä. Et se, mitä tuo 37% kertoo, se, että se hyvinvointialueella oikeasti uskoo siihen, että prosessiautomaatiolla AI pystytään tuottaa. Nyt me ehkä kaivataan sitä uskallusta, ja totta kai sitten on rahoitus esimerkiksi yksi asia, mistä ainakin eilen tuli Sitralta ihan hyviä uutisia, ja ovat 50 miljoonaa euroa laittamassa julkisen puolen tekoälykehitykseen rahaa ensi vuosina, mikä on toki hieno uutinen ja toivottavasti edesauttaa tätä. Mutta mä en käytä enempää aikaa, koska mä haluan, että Kristiina pääsee näyttämään ihan konkreettisen keissin, että mitä tämä prosessiautomaatio, kun puhutaan laajasta, tarkoittaa ja millaisia hyötyjä siitä tulee. Niin Kristiina, ole hyvä. Yes.
Kiitos. Eli mä kerron teille tänään Asmatista, siitä mistä on lähdetty ja mihin on tällä hetkellä päästy ja minkälaisia kokemuksia meillä siitä on. Alkuun muutama luku meistä. Meillä on tällä hetkellä noin 15 talouskoordinaattoria, joista 11 tekee näitä asiakasmaksupäätöksiä, joita Asmatti tulee meitä avustamaan. Asiakkaita meillä on palveluissa tällä hetkellä noin karvan verran vajaa 7000 ja maksupäätöksiä me tehdään noin 19 000. Ja näiden lisäksi me tehdään noin 450-500 alennuksen päätöstä vuodessa. Ja meillä on vähän vajaa 90 miljoonaa asiakasmaksutuotot vuodessa ja se karvan vajaa 60 miljoonaa tulee näistä päätöksistä, joista me tehdään. Se, mistä me lähdettiin liikkeelle, eli käytännössä osittain vielä nykytila, niin tämän tekeminen, näiden asiakasmaksupäätöksien tekeminen on osa hyvää hallintoa. Sitä säädellään aika vahvasti myös lailla. Asiakasta tulee kuulla ja päätöksen pitää tehdä aina viranhaltija. Eli ihan täysin automatisoida tätä prosessia ei vielä pysty, koska laki ei siihen vielä taivu. Meidän täytyy tosissaan asiakasta kuulla, kysyä. Asiakas saa aina ilmoittaa meille halutessaan tulot ja osassa päätöksissä myös menot. Tämä prosessi on ollut tähän mennessä täysin manuaalinen, perustunut asiakkaan toimittamiin papereihin. Meidän tulostamiin papereihin on kirjauduttu verottajan sivulle tulorekisteriin, DVV:hän. Sieltä on tulosteltu, merkitty. Sitten mitä pitää ottaa huomioon. Ja nämä nykyiset asiakas- ja potilastietojärjestelmät tai yleensäkin asiakas- ja potilastietojärjestelmät ei ole tarkoitettu hallinnolliseen työhön, joten ne ei täysin palvele sitä maksupäätöksen tekemistä. Muun muassa esimerkkinä se, että se päätös pitää tehdä alusta loppuun heti, sinne ei voi jättää mitään keskeneräistä. Toisin, eli on jouduttu aika paljon hyödyntämään sitä, että tietoja viedään Exceliin ja kopioidaan sieltä. Työmäärän seuraaminen, työkuorman seuraaminen on ollut tosi hankalaa, koska se tieto on ollut siellä kirjekuoreissa, mapeissa ynnä muualla. Käytännössä, jos tehdään tämmöisiä, joka vuosi joudutaan tekemään asiakkaille tarkastuspäätökset, niin käytännössä ne kaivetaan sieltä mapeista. Että ketkä asiakkaat on vielä palvelussa ja kenelle se päätös pitää vielä tehdä. Mitään ei pysty ennakoimaan yhtään, että kuinka paljon sieltä on työkuormaa tulossa. Ja kun ollaan mietitty ja selvitelty, niin semmoista valmista järjestelmää tämmöiseen ei ole. Se on kaikilla muillakin hyvinvointialueilla, joiden kanssa on jutellut, niin ihan yhtä manuaalinen tämä prosessi, joten me lähdettiin sitten DVF:n kanssa tekemään tähän omaa ratkaisua. Se, mistä tämä käytännössä lähti liikkeelle, niin ensiksi pohdittiin sitä, että voitaisiinko hyödyntää sitä robotiikkaa siinä, että tuodaan tuolta verolta rajapintaa pitkin ne verotiedot. No se otti pikkasen vastatuulta sekin ratkaisu alkuun muun muassa siitä syystä, että meidän potilastietojärjestelmät ei taivu siihen, että sinne voisi mitään keskeneräistä viedä, vaan maaliin asti heti suoraan. No sitten lähdettiin miettimään, että olisiko jotain muuta, mitä se automaatio voisi tässä prosessissa tehdä, kun se on niin manuaalista. Ja aika paljon keksittiin. Tuossa näkyy pienellä sitten noita lappuja, kun me lähdettiin liikkeelle ihan neukkarissa 4 tunnin sitsi ja postit laput seinille, mitä kaikkea voitaisiin tehdä. Ja lopputuloksena tuli Asmatti. No mitä se Asmatti sitten käytännössä tekee? Niin asiakas tulee palveluun ja hänelle tehdään palvelupäätös. Meillä on tällä hetkellä käytössä 2 asiakas- ja potilastietojärjestelmää, Lifecare ja Pegasus. Molemmat toimii pikkusen eri lailla. Toiseen nousee viranhaltijan työpöydälle meille tehtävä siitä, että sen maksupäätös pitäisi tehdä. Ja toisessa aikaisemmin meille on lähetetty joko viesti siellä järjestelmässä tai sähköposti. Ainoa muutos, mikä nyt näkyy sinne
palvelualueille, eli sitä palvelupäätöksiä tekeville henkilöille käytännössä on se, että Lifecareen ei enää lähetetä sitä sähköpostia, vaan he tekevät meille tiketin. Ja tämä automaatio käy lukemassa sekä niitä tikettejä, että sitä Pegasoksen viranhaltijan työpöytää ja lähtee valmistelemaan meille päätöstä. Sitten kun asiakas tulee palveluun, me kysymme siinä suostumusta näihin tulotietojen tarkastamiseen. Mikäli suostumus saadaan, niin meidän ei tarvitse lähettää asiakkaalle tuloselvitystä, mutta mikäli suostumusta ei ole, niin automaatio lähettää asiakkaalle semmoisen pumpsiksi, sitä kutsumme, semmoisen setin papereita, jotka asiakas sitten täyttää ja meille palauttaa. Sitten meillä viranhaltijat sitten skannaa näitä palveluita, papereita, ja sitten meillä on siellä tekoälyavusteinen skannausprojekti samalla käynnissä, joka arkistoi sitten nämä asiakkaalta tulevat aineistot. Sen jälkeen tämä automaatio, kun asiakas odottelee 3 viikkoa ja asiakas, jos on palautellut ne lomakkeet tai ei ole palauttanut, niin lähtee tulorekisteristä, DVVltä ja verottajalta kysymään niitä tietoja, mitä sinne on speksattu. Ja niistä tiedoista pystytään aika paljon päättelemään. Sieltä pystytään päättelemään, että onko asiakkaalla edunvalvontaa, tarvitseeko lisätä tilintarkastusmaksuja, minkälainen perheen koko, onko alaikäisiä, onko puolisoa ja muita tämmöisiä tietoja, joita tarvitaan siihen päätöksentekoon. Kela ei vielä toistaiseksi tarjoa rajapintaa, mutta sielläkin on työ käynnissä, niin viranhaltija joutuu tällä hetkellä tuolta Kelan kelmusta hakemaan otteen, jonka se antaa automaatiolle työstettäväksi. Eli tässä kohtaa tulee ensimmäinen ihmistehtävä. Eli tämä automaatio on luonut luonnoksen tästä asiakasmaksupäätöksestä, joka tulee viranhaltijalle tarkastettavaksi ja tässä samalla sitten antaa viranhaltija tämän Kelan dokumentin automaatiolle. Jos se päätös vaikuttaa hyvälle, niin viranhaltija painaa hyväksyn nappia. Ja tämä kohta tässä prosessissa on nyt vain ja ainoastaan sen takia, että laki niin vaatii. Esimerkiksi kotihoidon päätökset on sellaisia, että mikäli automaatio saisi päättää, niin se voisi mennä täysin automaattisesti koko prosessin läpi ja ihmistä ei tarvittaisi tässä ollenkaan. Mutta kun viranhaltija on hyväksynyt sen, niin automaatio lähettää sen päätöksen asiakkaalle tiedoksi postin kautta, e-postin kautta, vie näihin molempiin asiakas- ja potilastietojärjestelmiin, riippuen kummasta se on tehtävä tullut, niin sen päätöksen sinne tiedoksi tavallaan, ja näin sitten se laskutus siellä järjestelmässä voi alkaa. Mutta se varsinainen ja virallinen viranhaltijapäätös tulee Asmatista. Ja sitten mikä helpottaa meidän työtä hyvin paljon, niin vuoden alussa, helmikuun alkuun mennessä yleensä tulotiedot on päivitetty, niin Asmatti lähtee käymään läpi niitä päätöksiä, mitä on tehty sinne järjestelmään ja helmikuussa seuraavana vuonna nostaa meille työlistan siitä, mille asiakkaille meidän tarvitsee tehdä tarkastuspäätös. Siinä käytännössä Asmatin toiminta. No mitä me tällä sitten tavoitellaan? Se tehostaa meidän toimintaa noin 3-4 HTV:n verran, ja tämä ei ole edes mitään laskennallista säästöä. Meillä on juuri 2 henkilöä eläköitynyt, joiden tilalle ei ole uusia tulossa, ja 2 on aivan lähiaikoina eläköitymässä, eikä heidänkään tilalle ole uusia tulossa. Eli ihan puhtaita eurosäästöjä. Työjono on aika paljon läpinäkyvämpi. Sekä henkilöt itse tietää, mihin heidän pitää sitä työpanosta kohdentaa, että myös esihenkilöillä on helpompi kohdentaa sitä resurssia siellä, missä me nähdään, että sitä työtä on tulossa tämän työjonon vuoksi.
kun se työ on siellä mapeissa ollut, niin me ei koskaan nähdä sitä, kuka sitä on käynyt sitä asiakas- ja potilastietoa siellä mapissa katsomassa, mutta nyt kun se on Asmatissa, niin se historiatiedon jäljitettävyys on huomattavasti parempi ja jokaisesta klikkauksesta ja avaamisesta jää järjestelmään jälki. Tämä nostaa meidän digitointiastetta. Käytännössä meillä on tavoitteena, että me päästään papereista kokonaan eroon. Se ei tapahdu ihan heti. Meillä on siellä metritolkulla mappeja tällä hetkellä, mutta sen skannausprojektin myötä niin on tavoite, että se sisään tuleva paperi stopataan kokonaan. Ja työn mielekkyys tässä totta kai paranee, koska ihminen tekee vain sen työn, mitä hänen pitää tehdä, ja viranhaltija pystyy keskittymään niihin olennaisiin asioihin, joita oikeasti, niin kuin missä tarvitaan sitä päättämistä. No meidän tämänhetkiset kokemukset tästä. Henkilöt, jotka on ollut tässä mukana, minun lisäkseni käytännössä tiiminvetäjä ja 2 asiantuntijaa ollut työstämässä, on varsin positiivisia. Eli ollaan mietitty kokonaan tämä prosessi uusiksi, miten se pitää tehdä, niin siinä on joutunut miettimään, että mitä me oikeasti tehdään ja mitä meidän oikeasti tarvitsee tehdä. Kun tällaista automaatiota otetaan käyttöön, niin käytännössä tämä ei ole mikään järjestelmän käyttöönottoprojekti, vaan toiminnan muutos. Eli ihan kokonaan mietitään uusiksi, miten tehdään. Se on vaatinut meiltä aika paljon uuden oppimista, aika paljon hyväksymistä sitä, että asioita ei enää tehdä niin kuin ne on tehty tähän asti. Ja nyt huomaa varsinkin tässä niin kuin viime metreillä, niin se pikkusen pelottaa päästää irti siitä ratista, kun aikaisemmin on ollut kaikki siinä omassa kontrollissa ja nyt niin kuin periaatteessa et edes näe, mitä tapahtuu, koska ihmiselle tulee vain se lomake siihen, jonka sä nopeasti hyväksyt, ja se oli siinä. Mutta siitä huolimatta, että meillä on vielä tämä validointi kesken, ja haasteita ja hidasteita on tullut aika paljon, koska ollaan rakennettu nollasta jotain uutta, niin ei meillä ole mennyt tässä edes vuotta. Ja meillä on siellä nyt noin 200 päätöstä, ja otetaan huomioon se, että ne on jouduttu jokainen käymään yksitellen läpi, koska validoidaan. Mutta voin sen sanoa, että kotihoidon päätökset tällä hetkellä menee niin puhtaasti läpi, että olemme antaneet automaatiolle luvan rallattaa. Ja kiitos. Kiitos. Erinomainen esimerkki siitä, että miten ilmeisesti sosiaalihuollon puolella automaatio on voinut tukea sitä prosessia. Yksi kysymys tähän vielä. Minkälaisia uusia ajatuksia tai mahdollisuuksia tämä kokemus on teille herättänyt? Mihin seuraavaksi? No, minä katson tätä tällainen talouden näkökulmasta, niin meillä on käytössä toinen projekti, jonka nimi on Pamutti. Eli saadaan hakea korvauksia erilaisista terveyden- ja sosiaalihuollon palveluiden käytöstä niin kuin pakolaisille, niin siinä on määrittelyt käynnissä. Siitä voin kertoa toki lisää, kun olen sitten tuolla DVF:n pisteellä loppupäivän. Okei, hyvä. Seuraavan tauon aikana jatketaan keskustelua siellä. Kiitos teille mielenkiintoisesta puheenvuorosta. Isot aplodit vielä.